tämän luennon aiheena on kanttipulssin furiimuunnos. Eli kanttipulssi on tämmöinen pulssi, jonka amplitudi on A. Se alkaa hetkellä miinus t per 2 ja päättyy ajan hetkellä t per 2. Ja jos me kirjoitetaan sille yhtälö, niin voidaan laittaa, että st on yhtä suuri kuin rect t per t, ja sillä on joku amplitudi A, kerrotaan. Noin. Ja tämä rect on tämmöinen funktio, joka saa arvon 1, kun t on itse asiassa arvoltaan pienempi kuin 0,5 ja 0 muutoin. Eli se on yksikkö kanttipulssi. Alkaa hetkellä -0,5 ja loppuu hetkellä 0,5, amplitudi on 1. No, lasketaan tälle furiimuunnos. Ja furiimuunnos merkitään sitä isolla S:llä. Ja määritelmän mukaan se olisi integraali miinus äärettömästä äärettömään st e potenssi miinus i 2pi f t ja dt. No, tämähän pulssihan on nollaa täällä tästä miinus äärettömään ja täältä äärettömyyksiin, joten voidaan vaihtaa integrointirajat, integroidakin miinus t per kakkosesta t per kakkoseen. Toisaalta se saa se on vakiota tällä välillä, ottaa tuo a tuonne ulkopuolelle, st on siis vakio ykkönen tuolla välillä, vaikka meille jää jäljelle integraali tästä eksponentista. Nyt, jotta päästäisiin pidemmälle, niin jos muistetaan integrointilauseke, että jos mulla on joku e-potenssin at, siitä integroidaan yli, niin tämähän on sama kuin 1 per a, e, a, t, plus joku vakio c. Eli merkitään tähän nyt sitten integrointirajat, t per 2, näin, eli tämä viiva tarkoittaa siis sijoitusta. A oli täällä ulkopuolella. Tuo pikku a tuossa on siis tuo miinus i2πf. Noin. No, sijoitetaan sitten tuohon eksponenttiin noin lausekkeet, eli ylärajalla t per 2. Ja alaraja, eli yläraja miinus alaraja. Alarajalla meillä on miinus t per 2, eli merkki vaihtuu. Nyt meillä on tämän näköinen lauseke. Ja nyt sitten, jos me päätäisiin tästä vielä eteenpäin, niin muistetaan, että sini x on sama kuin e potenssiin i x miinus e potenssi miinus i x jaettuna kahdella ille. No, täällä mulla on 2 i. Toisaalta jos mä otan ton miinusmerkin tänne sisään, niin nyt tässä on jotain sinin näköistä. Niin voin kirjoittaa tän uudelleen, että se on a sini. Täällä oli kakkonen, tuolla on kakkonen ja supistuu pois, eli bf t jaettuna πf:lle. Ja vieläkin päästään pidemmälle. Muistetaan, että sini c, sink, x:stä on sama kuin sini πx alle πx. No, täällä on π, toi on se x, täältä puuttuu t, eli kerrotaan ja jaetaan t:llä. Niin saadaan, että a, t, sink, f, t. Tämä oli se lopputulos, mitä me lähdettiin hakemaan. Eli tässä on nyt tuon kanttipulssin furiimuunnoksen lauseke. Ja jos me katsotaan, miltä se näyttäisi,
tässä tapauksessa sattuu olemaan reaalinen, eli sinkki. Hän oli semmoinen, että jos mä tähän lausekkeeseen otan raja-arvon, kun x menee nollaan, käyttämällä Hopitalin lauseketta, mulle jää tänne, otan siis derivaatat sekä ylhäältä että alhaalta, niin tästä, eli lim x menee nollaan, sink x saadaan Hopitalin lausekkeella, kun derivoidaan tuo yläkerta ja alakerta, eli kosini pi x kertaa pi jaettuna piillä on kosini x, ja tähän kun x menee nollaa, niin kosini nollasta on 1. Jolloin meillä nyt on lopputulos tälle Fourierin muunnokselle on, jos me piirrettäisikin nyt spektri, eli jos mulla oli Fourierin muunnos, oli SF, niin sen energiaspektri saadaan, kun otetaan siitä itseisarvon 4. Ja piirretään tää tähän näin, niin se näyttää sitten tämmöseltä, että maksimiarvo on tuossa nollataajuudella ja sitten se tästä lähtee vaimenemaan. Ja noilla, kun ft on yhtä suuri kuin joku kokonaisluku, niin siinä kohtaa löytyy nuo nollakohdat. Eli tuossa on 1 per t, täällä on miinus 1 per t ja niin poispäin. Ja kaistaleveys me saadaan, kun katsotaan mistä kohtaa se on pudonnut puoleen tehoon, eli missä kohtaa on puolikas, ja se on tuossa noin suurin piirtein puolet tuosta, eli kaistaleveys sanotaan B on suurin piirtein 1 per T. Eli tuolta näyttää kanttipulssin energiaspektri. Ja tämän yksikköhän on sitten joulea per hertsi, eli jos mä integroin taajuusalueessa tuosta yli, niin mä saan silloin sen pulssin energiaa.